Tuulesta verta, tuulesta tuhkaa, arosta mieli, vuoresta voimaa. Laulan sateen, laulan sen uudelleen. Ihan pakko aloittaa tästä ja herkullisesta genremääritelmästä, eli postiskelmästä. Eli ihan ensinnäkin, että mitä on postiskelmä? No se varmaan tulee lähinnä siitä, että varmaan että siinä on yhdistelty post-rockia aika paljon ja sitten toimeen laulaja Petri, se on sellainen vähän sellainen iskelmätyyppi, niin sitten siinä on vähän sitä iskelmävibaa siinä laulussa. Et lähinnä ainakin se on oma näkemys asiasta, mitä se tavallaan tarkoittaisi. Niin ehkä se, kun se on vähän, ei oikein pysty lokeroida musiikkia, niin siinä vissiin joutui vähän miettimään, että mitä se nyt sitten voisi olla. Milloin se ajatusprosessin päätteeksi tämä postiskelmä sitten tuli, että mulle alkoi heti mielikuvitus tietysti laukkaa, että tehosekotin oli selvästi proto-postiskelmää ja sitten linkki tähän päivään noin Ville Valon iskelmäjutut. No joo, totta, joo. Mutta joo, meillä on ehkä enemmän sitä post-rock-vibaa siellä musas paljon. Joo, mikä Rasan tarina sitten on? Että onko oikein, että on perustettu viime vuonna? No se on suunnilleen sille aika häilyvä se, että mä oon meidän toisen kitaristin Jarin kanssa aika pitkään puuhaillut kaiken näköistä tässä. Ja ehkä se lähti siitä, sit kun löydettiin toi Petri tuohon laulamaan, niin sitten on vuosi pari suunnilleen varmaan, kun ruvettiin sitten puuhailemaan yhdessä musiikkia. Sitten tietenkin toi veli Matti, joka meillä soittaa noita synapuolia, niin se on Ari vanha tuttu ja on se tavallaan munkin vanha tuttu, kun olen heidän bändiä joskus äänittänyt aikoinaan niin tuossa One Morning Lefti joskus 5-6 vuotta sitten, että siellä tutustuttu Arin kanssa. Sitten tosiaan Petri silloin pari vuotta sitten löydettiin tuohon laulamaan noihin. Meillä oli jonkinnäköisiä demoja silloin valmiina ja siitä se tavallaan lähti sitten. Varsinkin viime vuosi niin oli aikamoinen aika niin kuin aloitella projektia. Että miten tämä korona-aika on ylipäätään vaikuttanut tuohon Rasan tekemiseen? No ei se kyllä hirveästi, kun me tehdään aika paljon loppupeleissä kuitenkin etänä. Että me ollaan varmaan oltu 2 kertaa samaan aikaan jossain samassa paikassa tämän koko ajan. Meidän kirjoitusprojekti on lähinnä sitä, että me viskaillaan sitten toisille netin kautta ideoita ja sitten äänitellään sinne omia juttuja. Sieltä ne sitten muovautuu lopulliseen muotoon. Niin, tavallaan kaikki rakentaa siihen sit pikkuhiljaa jotain ja tulee ideoita eri suunnista, niin sieltä se sitten syntyy. Niin ei varmaan hirveästi ole tavallaan korona siihen biisien syntymiseen vaikuttanut. Tosiaan keikkoja olisi kyllä varmaan haluttu tehdä, että, mutta ne nyt sitten menee varmaan ensi vuoden puolelle sitten, että ruvetaan tekemään keikkojakin. Onko tuosta koronasta ehkä sitten ollut jopa teidän tapauksessa vähän hyötyäkin, kun on ollut aikaa kotona? No on sitten tietenkin omalta tavalla joo. Noin pari sinkkuu, Valosta raskas kivi ja sitten Tuhkaa on jo ulkona, että pukkaako levyä jossain kohtaa? Niin. Ehkä. Todennäköisesti. No nythän on ajatuksena vähän tässä kesällä, että heinäkuun aikana työstetään sitten enemmän noita biisejä, että löytyy aika paljon jo tämmöistä niin kuin valmista demomateriaalia, mitä lähdetään sitten viemään eteenpäin ja sovitellaan sitten niitä. Ja elokuussa olisi sitten tarkoitus vähän äänitellä. Et nyt me itse asiassa vähän rikotaan tätä meidän juttua, tätä etäjuttua, että heinäkuussa me mennään ihan treenikämpälle noita, kattelee niitä biisejä ja demoja, että mitä me tehdään. Ja kyllähän meiltä taitaa tulla tässä ehkä kuukauden päästä uusi biisikin. On ollut tuolla valmiina, niin pukataan se kanssa ulos. Noi keikat, niin miten valmiina olette keikoille? Teillä on kuitenkin iso ryhmä kasasia. No ei ole vielä kertaakaan yhdessä soitettu, että
Kyllä siihen pitää varmaan vähän muutama treeni pitää, mutta mä veikkaan, että jokainen kumminkin hallitsee sen soittimen aika hyvin, että ei siinä hirveästi treeniä tarvitse. Me ei kuitenkaan olla ihan sellainen old school rockibändi, missä se yhteissoitto on se 99%. Mennään ehkä sitten enemmän biisi edellä. Joo, onko teillä jotain, niin kuin, nyt on tietysti tosi hankala aika näitä suunnitella, mutta onko teillä jotain, niin kuin, jotain suunnitelmaa jo noiden keikkojen varalle? Ei ole kyllä sen enempää tässä vielä katseltu, että veikkaan, että ruvetaan tässä loppuvuodesta niitä sitten enemmän suunnittelemaan. Nyt enemmän keskitytään noihin uusiin biiseihin, tekemiseen ja äänittämiseen. Sitten saattamista niitä loppuu. Siinä on aina niin paljon projektia noissa julkaisuissakin, että täällä on monella lapsia ja tulossa lapsia ja kaiken näköisiä, kun ruuhkavuosia eletään, niin siihen saa paljon aikaa kulutettua kyllä. Videoista ja promokuvista ja muista näki, että teillä on niin kuin selvä tyyli tuossa visuaalisessa puolessa, niin kuin tarkkaan mietittyä se on, että kuin tärkeä se puoli rasalle on? No en mä tiedä, mitä mieltä Jaakko on, mutta varmaan se jotenkin semmoinen yhdistävä tekijä ylipäätään tässä koko hommassa niin on tämmöinen melankolia, niin ehkä se sitä kautta myös, kun se näkyy siinä musiikissa, niin tulee myös sitten kaikkeen muuhun, vai? Joo, kyllä mä halutaan, että se peilaa se visuaalinen ilme siihen myös siihen musiikkiin, että se on tunnistettavissa ihan pelkästään siitä visuaalisesta puolesta myös, mistä on tavallaan kyse.